tapojen mukaan tässäkin kuusi urheilijaa tulee palkintoseremoniaan. Sehän on Kiinan MM-kisoissa ollut muissakin lajeissa käytäntönä jo. Ja ensimmäinen ja tärkein kuulutus on se 50 kilometrin maailmanmestari Mika Myllylä, Suomi. Ladies and gentlemen, välkommen till den officiella premieutdelningsceremonien under världsmästerskapet på ski i nordiska grenar 1997 i Trondheim. Welcome to the prize giving ceremony during the 1997 Nordic World Ski Championships here in Trondheim. Vi ska få hedra vinnarna av herrarnas 50 km klassisk. We are now going to honor the winners of the 50 km classical technique men. Medaljerna för denna övelsen vill bli delt ut av presidenten i det internationella skiförbundet, Mr. Mark Hodler. Palkinnot jakaa siis kansainvälisen hiihtoliiton puheenjohtaja Mark Hodler. Ja häntä avustaa Norjan hiihtoliiton puheenjohtaja Jan Jensen. The gifts will be handed over by leader of the Norwegian Ski Federation, Mr. Jan Jensen. Blomsterna vill bli avbrakt av Holmenkollkongen Sverre Stensheim. The flowers will be given to the athletes by Sverre Stensheim. Norjan entisaikojen mestari hiihtäjä. Ladies and gentlemen, guldmedaljevinner och världsmäster 1997. Winner of the fifth gold medal and fifth world champion 1997. Mika Myllylä.
Leeli vilkuttelee siellä sen näköisenä, että hän haluaa tänne myöskin Joko Dineskin tervehtimään maailmanmestariaan.